Viikolla on perustettu 97 vuonna. Brutaali bändi, suurimpia vaikuttajia on Lamb of God, Machinehead ja Meshuggah. Ja Nikola keikolla porukka saa kyllä turpaa ja lujaa. Tekstit käsittelee tätä maailmaa ja ihmistä, ja, mutta ne on niin sen verran runolliseen ulkoasuuteen kirjoitettu, että ei sitä välttämättä ensin lukemalla ei tiedä kyllä, että mistä puhutaan, mutta kun ne muutaman kerran lukee läpi, niin rupeaa avautumaan erilaisia aiheita sieltä ja teemoja niistä teksteistä. Itse liityin Nikolaan tuossa viime keväänä ja viikon varoitusajalla Passon varteen. Ja sitten toinen keikka soitettiin tuossa Club Pelkäles Helsingissä kesällä, ja sen jälkeen pojat kysyivät, että haluaisinko lähteä vakituisjäseniksi, ja eipä hirveästi tarvitse epäillä vastausta, että vitus mä lähden mukaan. Ja nyt sen jälkeen ollaan reinattu ihan pirusti, että treenikämpällä on vietetty aikaa, ja Nikola on kyllä semmoinen bändi, mikä omaa tuon korkean treenimotivaatioon ja korkean työmoraaliin. Ja tällä hetkellä työstetään viidettä albumia, ja tässä pitäisi pari päivän päästä lähteä itsekin studiolle soittelemaan. Joo, viides Nikolan levy, niin se pysyy samalla brutaalilla niillä mitä aikaisemmakin, mutta ollaan otettu pikkusen mukaan aikaisempaa Nikolle, että melodia löytyy ehkä enemmän kuin aikaisemmin. Ja, nyt on mahtavaa, kun livenä on käytössä periaatteessa kaksi huutolaulajaa myös, että se tullaan myös hyödyntää jatkossa. Kyllä noi keikat aloitetaan festareilta nyt tällä kesänä, että nyt loppuu hiljaiselu.